märkää ja on just joku semmonen. Niin... Ja kuinka painaa sitten niin, kolme kiloa ja vetää. Niin. Että siinä oikeasti saa olla niin varovainen sen kumpparikin alas ja muuta. Tai, tai joku nuusku, mikä painaa pikkusen vähempi kyllä. Mutta tossakin kuitenkin siellä on kaikkea risukkoa ja missä mekin Sipoonkorvessa mentiin, niin siinä on tosi pahaa ylämäkeä, mitä sitten meille